Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen. Illan gladiaattoreina ovat valmiina pukuhuoneissaan. Turvallisuussyistä ottelu käydään ilman kontaktia. Eli kyseessä on virtuaalinyrkkeily, jonka tuomarina toimii Maikkarin urheilusta kaikille tuttu Mika Saukkonen. Mika, onko kaikki valmista? Kaikki on valmista, joten hyvät naiset ja herrat, ladies and playboys, toivotetaan sisään punaisissa sortseissa aamupunituksessa 75,4 kiloa painanut mies, joka tanssii kuin ampiainen ja pistää kuin perhonen. Hän on Punavuoren pyöveli, Loren Backman! Ja toiseen kehäkulmaukseen. Sinisissä sortseissa aamupunituksessa 76,8 kiloa nuoruuden intoa. Kyseessä on mies, jonka nopeus on peruja ajalta, kun hän soukan takamailalla joutui juoksemaan puluja karkuun. Hän on Töölön raivohärkä Heikki Rauta, Heikki Paasonen! Ja herrat kuulolle. Ottelu käydään tyrmäykseen asti. 3. luvunlasku tarkoittaa teknistä tyrmäystä. Lore, oletko ymmärtänyt asian? Lore on ymmärtänyt, kaikki on ymmärtänyt. Elikkä avustajat pois kehästä. Käännytään taisteluasentoon. Valmista. Box! Punavuoren pyöveli aloittaa rauhallisesti, hyvin tulee myöskin Töölön raivohärkä. Suojaus on aika avoin molemmilla tällä hetkellä. Selvää tunnustelua tässä vaiheessa. Muistetaan siis, että luvun lasku ja tekninen tyrmäys on mahdollista. Tietysti totta kai avonaisella suojauksella mennään. Mainoksethan on Lorella kengän pohjissa, kontien pohjissa, koska hän yleensä on selällään koko ajan, niin sieltä on helppo sponsoreiden lukea, kuka on sponssannut. Ja sieltä tulee osumia ylävartaloon. Kohtuullisen rauhallisesti molemmat aloittaa kuitenkin. Ei vielä mitään isoja juttuja. Kyllä tässä kuitenkin semmoista ilmaa on, että Lore elikkä Punavuoren pyöveli on hiukan niskan päällä. Heikki aloittaa. Hyvä Heikki, yes. Ensimmäinen luvun lasku, elikkä Loren kalveisissa. Nousee kuitenkin ylös sieltä vielä ennen kuin 10 on laskettu. Aika käy siellä kuvaruudun alareunassa. Lore ja Heikki. Punavuoren pyöveli. Ja pikku nopeita sarjaa. Kumppania. Ja nyt on alhaalla Heikki Paasonen. Paasonen nurin. 1, 2, 3, 4, 5. Paasonen ylhäällä. Jatketaan edelleen. Paasonen Backman. Punavuoren pyöveli ja Takatöölön rautaherra. Paasonen edelleen. Molemmilla siis 1 luvunlasku. Ja jälleen kongi soittaa. Joko se soittaa? Ja näin ensimmäinen erä. Niukasta pistejohdosta nähdäkseni Paasonen kuitenkin sitten. Toisen erä lähdetään liikkeelle. Toinen erä. Ja hyvin tulee vähän kupparia alta ja sitten suojaus kuntoon. Yleensä lähtee voimakkaasti kannustamaan Paasosta. Paasonen ottaa ja luvunlasku on sitten tosiasia. Pääsee Backman ylös. Miten käy Punavuoren pyövelille? Vielä se nousee vielä kerran. Vielä hän jaksaa tulla sieltä. Paasonen kuitenkin rynnii. Nyt alkaa hiukan piiputtaa. Alkaa matka painaa. Taputteluksi menee. Paasonen painaa ja rynnii päälle. Backman ottaa istuun. Ja kolmannen kerran. Tästä ei enää tule. Nyt. Ei nouse enää sieltä. Ei nouse Punavuoren pyöveli, joten kyllä tää on tässä. Yes! Sinne meni. Saadaanko? Mitä mä sanoin? Jaksa. Ihan rauhassa, ota rauhassa. Tuu tänne.
Eikä tähän lyö. Nyt on homma ohi. Ja sitten, ei muuta kuin, kyllä tää näin meni. Huuman vuoden 2007 nyrkkeilymestari on Heikki Paasonen! Yes. Hyvä pojat, tulkaa tänne pistetempelin luokseen. Pojat sinne, Mika tänne. Voittaja totta kai saa sen pisteen. 2-3. Heikki kirii oikein hyvin ja puusuu pois, kelle saatit maskikin pois. Ja häviäjän kootut selitykset kameralle numero 2. Ole hyvä. Onneksi olkoon Heikki, olit tänään paljon parempi nyrkkeilymies. Mun taidoillani ei kannata paljon kapakkijonossa viisastella. Itse asiassa mä olin niin surkea, että lähden suoraan lähetyksestä kotiin häpeämään kulkematta nappipuskin kautta. Eli onnittelut vielä Huma-mestarille. Mika Saukkonen ja Niina Herala!